Piip. Heippa örvelöt Indigo Ilves Tarotista. Mä oon Ilves ja tässä on syyskuun puolen välin tulkinta. Joo, nyt on syyskuu. Eli tää on kaikille elementeille, kaikille merkeille yhteinen. Katsotaan vähän kollektiivisti, että mitä olisi vähän meneillään nyt syyskuun puolen välin huudeilta. Meillä oli kalojen täysikuun viikonloppuna, voimakas, iso, suuri täysikuu. Se vaikuttaa varmasti edelleen. Mun ääni on kämäinen, älkää välittäkö, jos mä räin välillä. Mutta joo, ja Merkurius perääntyy. Kyllä me päästään tästä läpi. Ja tuossa on siis kalenteri, mä tuijotan sinne enkä seinään. Mut joo, tää olisi puolelle välille. Pitää muistaa kuitenkin, että universumi ei tottele ihmisten keksimään aikaa. Tää voi olla puolelle kuun loppuun. Joillekin nämä asiat voi olla tapahtumaisillaan jo. Tapahtumassa jo. Lähdetään ihmettelemään. Katsotaan Black Moon astrologi pakasta. Alkuun viestejä. Mitä on tapahtumassa kollektiivisesti mun örvelöillä syyskuun puolelle välille? Käyttäkää minua kanavana. Syyskuun puoliväli 2022. Sä tiedät, mitkä viestit on tarkoitettu sulle. Kaikki ei voi resonoida aina kaikkien kanssa, mutta jos siellä on yksi viesti, mikä kolahtaa, niin sä tiedät, että se on sua varten, vaikka muut ei olisikaan. Mitä viestejä? Syyskuun puolelle välille 2022. Me saatiin kaksi korttia. Fine. Skorpioni, I transform, muutan muotoani, ja vesielementti, sensing, aistiminen. Eli vetisissä fiiliksissä mennään, tosiaan kalojen täysikuu oli edelleen vahvasti. Onko kuu vieläkin kaloissa? Mun mielestä on. No sit se on vaihtunut jo oinaaseen. No joka tapauksessa nämä vesielementin fiilikset, tunteet, emotionaalisuus, emotiot, aistiminen. Mä taisin viime kanavoinnissa puhua tästä, vai oliko se viime viikon toi viikkotulkinta? Mä teen siis viikkotulkintoja Instagramiin, voi sieltä myös Instagramissa ja Facebookissa, Indigo Ilves Tarot löytyy molemmista, mutta tää fiilis siitä, että jotain isoa on tapahtumassa, jotain tärkeää. Ja mä luulen, että tämä täysikuu on ollut monelle joku käänteen tekevä juttu. Ja mennään tosiaan näissä vesielementin fiiliksissä vielä. Mä luen vähän tuosta skorpionikortista. Sulla voi olla vettä kartalla, rapuskorpionikalat, tai sä voit olla tekemisessä jonkun kanssa, kenellä on. Mutta se ei ole nyt tärkeää, koska nämä vaikuttaa meihin kaikkiin tästä pääelementistä riippumatta, tai aurinkomerkin horoskooppimerkistä. Aurinkomerkki ja horoskoopimerkki on sama asia, mutta siis sen elementistä riippumatta. Eli tämä on hyvin muotoon muuttavaa energiaa ja skorpionia hallitsee kahdeksatta huonetta myöskin. Laita sydämesi lähelle sieluasi ja kuuntele tarkkaan. Kun skorpionikortti ilmaantuu luentaan, sulla voi olla fiilis, että sinua testataan. Susta voi tuntua, että sä oot jotenkin eristetty tai eristäytynyt, että sä oot ihan omillas. Ilman paljon sympatiaa muita ihmisiä kohtaan, koska omassa elämässä, omassa itsessä on niin paljon meneillään, että tuntuu, että mulla on nyt vaan
jaksamista ja voimaa keskittyä vaan ainoastaan siihen omaan itteen. Ja niin se pitääkin tehdä silloin kun se tuntuu siltä. Mutta tiedä se, että hyvin suurella todennäköisyydellä satut voittamaan tämän ja pääsemään toiselle puolelle tästä kurimuksesta voittajana ja vahvempana toiselle puolella ja onnellisempana. Mutta tämä on kaikki tosi intensiivistä aikaa. Tässä kortissa on iso kasa positiivisia muutoksia myös. Sä tuut pian saamaan sen, mitä kohti sä oot työskennellyt tosi isosti. Tämä kortti voi edustaa karmisia haasteita tai karmisia tehtäviä, mitä sulla on ollut ehkä nytten. Jopa menneisyydestä, mutta myös jopa menneistä elämistä voi nousta muistoja ja asioita nyt tähän hetkeen käsiteltäväksi. Ja monet sun ihmissuhteissa tällä hetkellä saattaa olla karmisia luonteeltaan, eli ne opettaa jollain tavalla. Tähän edustaa skorpioni, edustaa myös kuolemakorttia. Ja niin kuin täälläkin täällä näkyy tällainen sarkofagi, faaraon hauta, eli kuolemaa ja ylösnousemusta, uutta elämää, jonkun asian päättymistä, loppuja ja alkuja. Syntymää, kuolemaa ja uudelleen syntymää taas. Jotain perintöön ja rahan liittyvää saattaa myös nousta pinnalle. Jotain, mikä tulee perheen kautta tai ihmisiin, kenellä sulla on muunlaisia sidoksia menneisyydessä. Voi olla myös, että saatat olla tekemisissä jonkun kanssa, joka saattaa hautoa kostoa jostain, mistä sä et välttämättä ole edes syyllinen. Voi myös olla, että jonkinlaiset viholliset tai vihamielisyydet nostaa päätään nyt. Joten on nyt viisasta keskittyä suojelemaan sun omaa mainettasi, jos nämä on kaikki vääriä syytöksiä. Tietysti jos ei ole, niin sitten pitää kohdata nämä asiat ja kantaa seuraukset. Me puhuttiin tästä seurauksien kantamisesta viikkotulkinnassa tänään Instassa, viikkoviestissä. Kannattaa käydä katsoa se. Vahvaa seksuaalista vetovoimaa on pinnalla, joko halusit sitä tai et. Myös pakkomielteisyys saattaa olla vahvana. Yritä olla manipuloimatta asioita tai ihmisiä, koska tämä tulee kostautumaan sulle jollain tapaa. Jos kyseessä on romantiikka, romanssi tai rakkausihmissuhteet, odota, että tämä yhteys on hyvin muotoa muuttava. Eikä ole jotain, minkä sä pystyt helposti jättämään sivuun. Jossain tapauksessa tämä partneri saattaa vaikuttaa vaikealta tavoittaa tai sille, että siihen ei saa oikein yhteyttä. Ja asioita saattaa hämmentää edelleen enemmän tämmöiset odottamattomat intohimot, positiiviset tai negatiiviset. Tämä kuitenkin meinaa kehitystä. Ja tämä kertoo, jos tässä on kyse rakkaudessa tai ihmissuhteessa, että tämä tulee olemaan yksi tärkeimmistä ja muotoa muuttavista, niin kuin mitkä tuo enemmän eniten kehitystä sulle sun elämässä, mitä sulla on tähän asti ollut. Työhön ja uraan liittyen voit odottaa jonkinlaista intensiivisyyttä myös sinne, rajoituksia ehkä ja jonkinlaisia vaatimuksia. Myöskin syvää itsensä analysoimista, oman itseen syvälle menemistä saattaa nyt tapahtua. Ja jos on tarpeen, sä voit tarpeen myös ammattimaista apua.
liittyen tähän vaikka työhön tai sitten oman itsen kanssa työskentelyn ja paranemiseen? Jotain uutta syntyy, minkä on luultu kuolleen. Jotain uutta syntyy, minkä on luultu kuolleen. Ja vesielementti, me ei nyt tätä luota erikseen, mutta tämä puhuu tästä going with the flow. Luota aisteihin, luota siihen gut feelings, sydämen ohjaukseen, sydämen seuraamiseen. Edelleenkin hyvin vetistä aikaa sanon. Eli siellä saattaa nousta erinäköisiä tunteita. Voi olla myös, että tunteet saattaa jopa liiallisissa määrin olla pinnalla, hyvässä tai pahassa tai sekä molemmissa, mutta mieluummin kuin että annetaan niiden tunteiden ohjalla meitä tai liikuttaa meidän ajatuksia tai tekoja niin kuin tuuliviiri, niin hyväksytään ne, kohdataan ne ja yritetään analysoida vähän sitä, että mitä nämä tunteet, mitä nämä nousevat tunteet tai tunteiden heittelyt yrittää kertoa mulle. Miksi ne on täällä? Koska niillä on aina jotain kerrottavaa. Lähdetään katselemaan. Mä katson tuosta 8-coin stattoa tarotista. Tästä pakasta ei lue käänteisiä. Ei lue. En lue. En lue käänteisiä tästä pakasta. Syyskuun puolelle välille. Mitä viestejä? Syyskuun puoliväli 2022. Onko se tämmöinen valon heijastus? Näkyykö siinä videolla vai onko se tuossa niin kuin mun kameran päällä tavallaan? Tästä menee tolleen. Toivottavasti se näkyy siinä tai sitten olette vaan silleen, että mikä oli? Mitäköhän se nyt näkee? Ihan nyt sinne menisi tommonen tuossa noin. Tossa. Mitä viestiä mulla on kanavoitavana? Maljojen nelonen. Väärin asioihin keskittymistä, ehkä rakkaudessa, rakastavaiset. Joku tai jotain on ihan sun nenän edessä lähempänä kuin kuulet. Jotain meinaa mennä sulta ohi, jos sä et nosta katsetta. Torni, Uranuksen energiaa. Jonkinlainen äkillinen, odottamaton niin kuin insight, eli joku jonkinlainen tieto, ymmärrys. Mikä romuttaa jotain, mikä on ollut. Ja se luo vähän sitä mukavaa hävitystä. Mukavaa hävitystä, mutta kaikki korkeammaksi parhaaksi. Aina. Sauvojen 7 pakan pohjalla. Siinä se on se maljojen nelonen. Tällä on nyt meille iso viesti. Lanttien kuningas. Ja sauvojen ässä. Ihanaa. Ihanaa. Niin kuin mä sanoin tästä vesielementtikortistakin, niin se sydämen totuus. Sydän tunteet. Mitä sä rakastat, missä sun intohimo on, sen seuraaminen, sen salliminen. Sauvojen 7 voi edustaa tätä just vastustusta, mitä tulee ympäriltä tai ehkä ihmisiltä, ehkä vain odotuksia, mitä jollain tavalla ympäristössä tai yhteiskunnassa tai jossain sun piirissä on liittyen asiaan X tai Y. Sovita tämä sun omaan tilanteeseen, mikä tämä sitten sulle on. Mutta tämä meinaa, että se sydän hakkaa ja se sydän... Sydän tietää, sun sydän tietää, mikä on ja mitä on se sulle kuuluva, mikä on oikein sulle, mikä on se sun oma totuus. Ja tämä meinaa sen totuuden puolustamista, kiinni pitämistä, kaivetaan kantapäät maahan ja niin kuin pidetään se oma asema
vastustuksesta huolimatta. Luotetaan omaan itteen ja luotetaan omaan sydämeen, vaikka joku muu tai jotkut muut tai se paine sieltä ympäristöstä voisi ollakin silleen, että niin sit sä oot vaan sillä aha, koska sä tiedät sen täällä. Maljojen nelonen. Tää voi olla murehtimista. No okei, jossakin kohdassaan se näkyy. Siinä on aina se maljojen kolmonen, mitä surraan. Jotain, mitä on ollut. Eli keskitytään johonkin asiaan, mikä on nyt epäolennainen, mikä yrittää viedä sun huomion, mikä yrittää varastaa sun huomion jonnekin pois tästä maljojen ässästä, mitä täällä sulle universumi tarjoaa. Maljojen ässä taas edustaa aina uusia alkuja, sydämen avautumista, ylitsevuotavia tunteita. Tunteista me ollaan puhuttu nyt ihan hirveästi. Se on nyt tässä näköjään tämän luennon pointti. Näitä ihania vetisiä syvyyksiä, mitä meissä kaikissa on, ihan sitä elementistä riippumatta. Eli surraan, tämä voi olla jotain, mitä on ollut. Ja surraan sitä, mitä ei enää ole. Joo, sekin on ihan ok. Se on ihan normaalia ja se on ihan hyvä. Että jos joku tai jokin poistuu sun elämästä, niin sitä pitääkin surra. Se on sen asian ja muiston kunnioittamista ja hyväksymistä. Se on osa sitä prosessia, tärkeää prosessia, minkä avulla me päästään sitten lopulta menemään eteenpäin. Mutta jos tämä prosessi venyy, jos me vaan kiinnitetään se huomio sinne, mikä oli, eikä päästetä siitä irti, että okei, tämä oli, tässä oli hyvää ja huonoa, mä ymmärrän nämä kaikki, se on antanut mulle paljon, ja kiitollisuudella mä otan sen viisauden sieltä ja lähden nyt jatkamaan eteenpäin. Ja vastaanotan mun uuden siunauksen maljojen ässän. Jos se menee sitten kuitenkin siihen, ettei murehdita vaan tätä, jäädään vaan tähän, niin sitten tämä maljojen ässä, jotakin, mikä on ihan sun nenän edessä. Maljojen nelonen puhuu mulle aina jotain, mikä on ihan kulman takana, mikä on tosi lähellä, lähempänä kuin sä arvaatkaan. Ja jotain, mikä meinaa mennä sulta ohi. Sinä ei pidä jäädä pyörimään. Helpommin sanottu kuin tehty, mä tiedän. Mutta mun on helppo sanoa, mun on helppo huudella, kato täältä. Mun on helppo huudella täältä teille. Lanttien kuningas, ihanaa, maadoittavaa, rauhoittavaa maa-elementtiä, härkäkaurisneitsyt. Neitsyjen kaudessa eletään, ihanaa syntymäpäivää kaikille upeille ihanille neitsyille. Tämä voi edustaa jotakuta, jolla on business, työ tai jonkinlainen asema, minkä eteen on tehty tosi paljon työtä. Tämä voi olla pomo. Tai jonkinlainen yrityksen omistaja, yrittäjä. Tai sitten tämä on jotain, ei ole pakko liittyä uraan tai työhön. Mutta sä oot handlannut jonkun asian, jutun, minkä sä oot lähtenyt alusta asti tekemään. Mitä sä oot hoivannut, minkä eteen sä oot nähnyt paljon vaivaa, sä oot tutkinut sitä, opiskellut ahkerasti ja nyt sä handlaat sen. Tää meinaa vakautta, tää meinaa asemaa, turvallisuutta, jotain, mistä sä saat runsaasti. Tai voi mennä taloudellista runsautta, hyötyä, mutta yleensäkin arvokkaita asioita ja arvokasta hyötyä, jos tämä ei ole niin kuin raharahaa, mutta jotain, jos tämä edustaa ihmistä. Tämä on luotettava, vakaa, turvallinen, ylläpitäjä. Ja sauvojen ässä, ihanaa uutta tilaisuutta. Sieltä se tulee taas pilvistä, tämä siunaus. Tämä meinaa räjähtävää alkua, mutta myös tarvetta take action. Niin kuin täällä maljojen nelosessakin, time to take action. Tarttua siihen siunauksen maljojen ässään, sauvojen ässään, mikä tahansa se ässä sulle on se siunaus. Tarttua tilaisuuteen. Tämä on jotain uskomatonta. Tämä on kipinä, luovuus, inspiraatio, jotain, mikä lähtee työntämään
sua isosti eteenpäin, kunhan sä uskallat tarttua siihen. Tähän tulee. Täällä on tätä surua. Jotain meillä on, okei. Mä puhun siitä kohta. Maljojen nelosen ja lanttien kuninkaan väliin tuli sauvojen kuningatar. Tuli energiaa, ohjausleijona jousimies. Tämä on nyt se luovuus. Luovuus, intohimo. Tuliha on yang, eli maskuliininen elementti, mutta feminiini, eli kuningatar, edustaa no, sitä feminiiniä yin-energiaa. Eli tässä on maskuliinista energiaa ja feminiinistä energiaa yhdessä tässä sauvojen kuningattaressa. Ja se tasapainottaa tätä lanttien kuninkaan maskuliinisuutta. Eli tämä tuo siihen sitä sisäsyntyistä kasvua, sisällepäin suuntautunutta kasvua, intuitio ja vaistoja, mistä me puhuttiin täältäkin. Vesi on feminiininen elementti. Eli jonkinlainen tämmöinen, täällä on maskuliinia energiaa myös tosi vahvana, mutta tämä nyt taas puhuu sitä tasapainottamisesta. Joillekin tässä on tosi yksinkertainen viesti. Tämä on ihan joillekin, te tiedätte, kelle tämä on. Maljojen nelosen ja lanttien kuninkaan kanssa tämä voi edustaa rakkautta. Rakkautta, intohimoa, mutta tämä on joku jollekin, jota joku ei huomaa. Oliko selkeä? Oliko selkeästi sanottu? Eli täällä on joku upea. Sauvojen kuningatar on itsevarma. Hän on luova. Hänessä on inspiraatio ja palo synnyttää ja tehdä. Viedä asioita eteenpäin. Hänessä on karismaa, jota ihmiset haluaa seurata. Siinä hehkuu sitä lämpöä, mikä vetää ihmisiä puoleensa. Mutta okei, tämä on ihan jollekin. Tämä pois, jos tämä ei kosketa sua nyt ollenkaan, mutta mä näen, että tämä viesti on tosi tärkeä nyt jollekin. Nämä kortit oli näin tuossa pöydällä. Eli jollakin on tilanne, että lanttien kuningas ei kykene nyt näkemään, koska se on selin tähän maljojen neloseen. Lanttien kuningas joillekin keskittyy nyt johonkin väärään. Ja mä näen, että tämä maljojen S edustaa tätä sauvojen kuningatarta. Mutta älkää huoliko siitä herätyksiä. Herätyksiä on takuulla luvassa, mutta yleensä tämä on tosi ihana nähdä tässä maljojen nelosen jälkeen, koska se meinaa sitä toimeen tarttumista. Tämä sauvojen kuningatar tarttuu tähän siunaukseen, tähän ässään tai tuohon maljojen ässään. Se on sillä kädessä tässäkin kuvassa. Ja se lähtee kasvattamaan sitä, se tarttuu tilaisuuteen, havahtuu ennen kuin on liian myöhäistä. Lanttien kuninkaan, ja tämä tulee viemään pitkälle, tämä tilaisuus. Oli se sitten työ tai ura tai projekti tai ihmissuhde tai joku henkinen kasvu, niin tämä tulee viemään pitkälle ja vakaaseen. Lanttien kuninkaan ja sauvojen S:n väliin tuli maljojen vitonen. Ja tästä mä nyt olin äsken alkamassa sössöttää, oliko tämä nyt viime tulkinta, ihan viime tulkinta YouTubessa, mihin mä erikseen kaivoin ja puhuin näistä maljojen nelosesta ja maljojen vitosesta, missä molemmissa korteissa ne suree näitä maljojen kolmosia. Ja keskittymällä näihin asioihin, mitä on ollut, eli näihin maljojen kolmosiin, niin
Niiltä uhkaa mennä ohi tää. Täällä tää on majojen kakkonen, mikä on täynnä tai mitkä on täynnä. Nupullan olevia ruusuja, lupauksia uudesta rakkaudesta, tunteitten heräämisestä, yhteydestä. Tai täällä, majojen ässä, avautuvia tunteita, uusia tunteita, uudistuneita tunteita, ylitse vuotavia upeita tunteita. Jos et ole kattanut sitä tulkintaa, niin ehdottomasti kandee käydä. Se oli ehkä tämä viimeisin. Oliko se täydenkuun tulkinta? Se oli ehkä toi täydenkuun tulkinta, hei. Kattokaa se. Mä voin laittaa linkin siitä tulkinnasta, jos se ei nyt ollutkaan. Se oli ehkä se. Mä laitan tuohon infoboksin alas tota linkin sitä tulkinnasta, niin voitte sitten löytää se helposti siitä. Mutta joo, täällä on luopumista. Ja niin kuin mä sanoin, se aiheuttaa surua. Tästä nyt ollaan puhuttu. Se aiheuttaa surua, mutta se on täysin ok ja se on täysin luonnollista. Mutta se on jotain, mistä nyt on päästävä yli. Vaikka tämä on toivottu muutos eteenpäin, koska ainahan me halutaan mennä eteenpäin, kuitenkin lopulta, niin silti se vanha, mikä oli, niin se voi silti aiheuttaa haikeutta tai surua siitä, mitä ei ole enää, koska ollaan käymässä läpi muodon muutosta, kuolemaa ja uudesti syntymää. Ollaan käymässä läpi isoja tunteita. Anna ja salli itsesi kokea nämä kaikki. Ihan tunneskaalassa niin kuin päästä päähän. Surut, vihat, katumukset, epäröinnit, pelot, joo. Mutta niiden mukana totta kai myös tämä toiveikkuus, innostus, seikkailun mieli, onni, ilo, rakkaus, odotus. Ne kuuluu kaikki sinne ja ne on kaikki hyviä ja tarpeellisia tunteita. Tulet aloittamaan uutta. Mutta siinä on myös aina jonkin menettämistä. Sitä puhuu kuolemakortti. Monissa tulkinnoissa monet tulkitsijat haluaa helposti tota jotenkin ihan ymmärrettävissä syistä toisaalta skipata kuolemakortista sen kuolemavaiheen. Ja mennään vaan suoraan siihen uudesti syntymään. Joo, jotain jää taakse ja syntyy uutta. Joo. Mutta kun se kortin nimi ei ole turhaan kuolema. Ja se monesti skipataan ohi nopeasti. Mutta me ollaankin nyt Indigo Ilves Tarot-kanavalle ja me ei skippaile, me tehdään täällä varjotyötä. Eli se kuolema-osa ei puhu fyysisestä kuolemasta, vaan nyt siitä jonkin menettämisestä. Jonkun pois menemisestä sun elämässä, mikä aiheuttaa surua, mikä aiheuttaa näitä tunteita. Jotain, mitä sulla ei enää ole. Oli se sitten, siis niinku se on positiivinen muutos lopulta kuitenkin aina. Ja voi tuntua pöljälle, että miksi helvetissä mä nyt sureen kuitenkin tätä, koska uutta on tulossa, parempaa on tulossa, erilaista on tulossa. Mutta se on luonnollista. Me ollaan kuitenkin ihmiskehossa näiden kaikkien valtavien tunteiden kanssa. Ja sitten meidän kuuluukin tunteenne. Kokee se menetys. Kokee ne tunteet, mitä se nostaa, se menetys. Ja täten me pystytään paranemaan siitä, kun se on niin kuin käsitelty, kun sitä on päästy yli. Ja sitä kautta me viisastutaan. Mä puhuin tosi paljon tästä kanssa tuossa viikkotulkinnassa Instassa. Käykää ihmeessä lukea sekin. Ja Savojen kuningattari ja Maljoisen vitosen väliin tänne kärkeen. Hallitsija. Maskuliinia. Divine maskuliin, jumalallinen maskuliini, voi olla jollekulle kyseessä täällä. Joko sinä olet jumalainen maskuliini, herännyt, tai sitten sä oot tekemisessä divine maskulinen energian kanssa. Ei ole pakko olla, sä voit olla itsekseenkin tämä. Niin kun mä aina kiljun sitä, että meissä on yin ja yang kaikissa sukupuolesta riippumatta. Ja nyt on vahvasti taas tätä... sisäisen maailman tuomista ulkomaailmaan. Täällä on tunteita. Joo, mä puhuin, täällä on hirveästi feminiiniä ja maskuliina. Ne tietysti pitää tasapainottaa. Eli edetään. Lähdetään luomaan ja tekemään, vallottamaan uusia alueita, laajentumaan ulospäin.
niin kuin taking action, taking right movements, strategioita, miten me edetään. Mutta nämä tehdäänkin sydämen kautta, tunteiden kautta, feminiinienergian kautta, vesielementin kautta. Eli yhdistetään upeaksi, ihanaksi, tasapainoksi nämä, maskuliini ja feminiini. Ne ei ole näin, vaan ne on näin. Ja sitten me saadaan se täydellinen liike, täydelliset teot, mitkä vaatii se meidän maalin saavuttamista. Tämä meinaa menestystä. Linjassa on lanttien kuningas ja tämä hallitsija. Jollekin tämä on ehdottomasti myös liittyy johonkin aseman työuraan, ehkä jonkinlainen kehitys tai nousu asemassa tai yrittäjyyteen, mitä tulee. Missä ihmiset ehkä seuraa sua tai sä ohjaat ihmisiä. Mutta tämän ei tarvitse edelleenkään liittyä pelkästään uraan tai töihin. Sussa on tämä energia jokaisella sun elämän osa-alueella. Muista seurata sitä sydäntä. Luota siihen, että se puhuu sulle oikeilla sanoilla, se puhuu sulle totuuden. Ja sä seuraat sitä totuutta. Katsotaan sitten Goddess Guidance orakkeli pakasta. Tähän loppuun viesti. Örvelöille, mitä muuta syyskuun puolelle välille? 2022, kenellä jumalattarella on meille viesti syyskuun puolelle välille? Tuleeko pätkimään nyt toi video jostain syystä? No, ei se haittaa. Pistetään se uudestaan päälle. Kenellä jumalattarella on meille viesti syyskuun puolelle välille? Ai, että mä nostan tuon. Me otetaan toi, mikä tippui silleen hirmu siististi tohon pöydälle. Vesta. Koti. Your household situations is improving. Either through a move or a healthy change in occupants. Eli sun asumistilanne on kehittymässä parempaan suuntaan. Joko muuton kautta tai muiden terveellisten muutosten kautta myös asukkaat saattaa vaihtua. Sinne saattaa tulla lisää asukkaita, mutta yleensäkin positiivisia muutoksia kodissa, kodirintamalla. Sitä puhuu myös lanttien kuningas. Hän hallitsee muun muassa kotia, perhettä. Mä kyttään täältä vähän sen Vestan miestä ja tää voi edustaa muuttoa uuteen kotiin tai että sä oot vasta muuttanut. Ja että tää on oikeasti koti isolla koolla, se tuntuu kodille. Myös voi olla joku ihminen, joka tuntuu sulle kodille. Uusi henkilö on muuttamassa sisään tai joku on muuttamassa pois. Myös lisääntynyttä romantiikkaa ja harmonia kotirintamalla. Ongelmat, mitä on koettu ehkä naapureiden kanssa, tulee ratkeamaan. Puhdista tilasi kotona. Ihanaa tätä neitsyen energiaa taas. Fyysinen puhdistus kotona. Asioiden raikkaus. Tee siitä mukava tila, lämmin tila, puhdas tila. Tämä voi merkitä myös sisustusta ja tämä, että tiedä, että sinun kotisi on turvallinen ja se on suojeltu. Eli kotirintamalla muutoksia myös jollain tavalla. Ehkä nämä liittyy tosi monelle ihan oikeasti vaan niin kuin kotielämään, kotioloihin. Tai ihan kaikkialle. Sä tiedät sen siellä. Kiitos, että mulkoilit taas tämän videon. Jos jaksat tykätä, tilata kanavan
ja heittää vaikka kommenttia, mitä fiiliksiä sulle tästä jäin. Arvostan sitä ihan hirveästi, se ei maksa sulle mitään, mutta auttaa mua eteenpäin tosi paljon. Ja jos sinua kiinnostaa tilata henkilökohtainen tulkinta, ohjeet siihen löytyy tuosta boksista alhaalta. Sillä on nyt kanssa se linkki, minkä mä aion laittaa siihen se täysikuulutulkinnan, jos se nyt olisi täydenkuun tulkinta, mistä mä puhuin tässä. Niin pääste katsomaan sen sieltä. Ja henkilökohtainen tulkinta. Siellä on kanssa ohjeet sinne, ystävällinen luonne tarkkaan läpi. Me päästään kaikki helpoimmalla. Mä palaan taas parin päivän päästä tulkinnan kanssa. Siihen asti. Pitäkää huolta. Ootte rakkaita. Nähdään taas. Moi.